Puhallinpäivien johtaja Janne Laine, mitä puhallinpäivillä on tällä kertaa tarjolla? Meillähän on vaikka mitä. Meillä on nuoria harrastajia ihan lapsista tuommoisiin vähän varttuneempiin soittajia, eli meillä on ohjelmistoesittelykonsertti, jossa ikähaitari lähtee 6 vuodesta ylöspäin. Sitten meillä on Tapiola Sinfonietta, jossa on puhallinaiheinen ohjelmisto. Meillä on Espoon Big Band, meillä on Sibelius Akatemian puhallinorkesteri ja sen lisäksi meillä on solisti Seitsikko Imperia ja vielä löytyy poliisisoittokuntakin. Ja poliisisoittokunta tekee nimenomaan lastenkonsertin, josta me ollaan tosi iloisia. Kenen kannattaa tulla puhallinpäiville? No varmaan ihan kaikkien, mutta tietenkin ne, joilla nyt puhallin musiikki on vähänkin lähellä, kiinnostaa. Tämän vuoden puhallinpäivät on suunniteltu ihan kaikille, että siellä olisi kaikille jotakin. Siellä on harrastajille, siellä on ammattilaisille ja sitten sellaisille, joille puhallinmusiikki ei ole tuttua etukäteen. Miten puhallinpäiville pääsee mukaan? Puhallinpäiville pääsee ilmoittautumalla meidän nettisivujen kautta. Se on kaikkien helpointa, eli www.puhallinpäivät2015.fi ja sieltä löytyy sekä ohjelma, sieltä löytyy esiintyjätiedot ja sitten siellä on hyvin yksinkertainen tapa ilmoittautua. Ostamalla osallistujapassin koko päiville, niin osallistuminen on kaikkein helpointa. Kiitos.